No niin, meillä täällä haastattelussa Valtteri Nieminen. Siinä avasit karsinat niin hienosti. Siinä portugalilainen Hugo Batista kaatui suoraan eri 2-0, niin puretaan ekaksi se ottelu. Minkälainen vastus oli? No, aika hyvin lähti peli käyntiin. Mä sain aika hyvin hallittua peli koko ajan. Se teki aika paljon helppoja virheitä, kun mä sain hyvät kaaret taakse. Ja ei siinä kauheasti, pelasin aika varmasti, että kaatui sen virheisiin. No mä katsoin, että se oli aika selkeä, että oliko sit vastusta niinku ollenkaan? Että... No kyllä hien pintaa sai ihan hyvin ja kyllä siinä hyvin palloja oli, mutta se oli vaan liian epävarmaa. Mut kyllähän silläkin oli hyvin, se löi pallot lattia sit, kun nosti vajait. Miten sitten tuossa tuli sit toisella kierroksella vastaan tanskalainen Viktor Svendsen maailman ranking 384. Siinä sitten tuli harmittavasti 2-0 takkiin, niin miten se, mihin kaatui tää sitten? No varmuuteen kaatui, että mä tein liikaa helppoja virheitä ja se oli tosi varma ja tosi hyvin hyökkäs sit kun jäi vajaaksi, mutta sit kun mä sain kaaret taakse ja pelin kulkemaan, niin kyllä siinä oli tasaisia pitkiä palloja monta. Et sinänsä ihan hyvä peli, vaikka tulikin takkiin. No mä pitkään sitä seurasin ja katsoin nimenomaan tasaisia, niin kuin sanoit, pitkiä palloralleja, niin mikä siinä sitten oli sun mielestä, että oliko esimerkiksi tarpeeksi palautumisaikaa? Sulla oli aika tiukka aikataulu tänään, siinä oli pari tuntia, mitä välissä maksimissaan, näittekään ottelu? Kyllähän se vähän vaikuttaa, että siinä on vain 2 tuntia. Et yhdenkin tunnin olisi saanut, niin ehkä olisi jaksanut paremmin, mutta ei mennyt kyseen piikkiin. Vastus oli vaan parempi. Mites sitten tästä eteenpäin, että milloin sut nähdään seuraavan kerran parketilla? No Drive Elite on tuossa joulukuun alussa, että itse asiassa samassa hallissa täällä, että siellä mä pelaan sitten seuraavan kerran. Se on itse asiassa nyt syyskauden sit viimeinen kisakin, että seuraavaksi tammikuussa. Okei, kiitoksia. Joo, ei mitään, kiitos.